Okei, Mikko, Snoopy on täällä pääsponsorina IMC:ssä. Miten on mennyt konferenssi tähän mennessä? Hienosti on mennyt, kiitoksia kysymästä. Että ihan hyvää palautetta saatu ja meillä tosiaan uusi Snoopy on tulossa tuossa muutaman viikon päästä ja kivasti herättänyt keskustelua sekä partnereissa että sitten tuossa asiakaskunnassa, joka täällä nyt on ollutkin yllättävän hienosti paikalla. Tullut paljon kohtaamisia. Joo, on tosiaan. Ja tässä on tietysti partnerin rintamalla hirveän paljon. Täällähän on paljon meidän partneriyrityksiä myös edustamassa ja sitten uusilta asiakkailta yhtä lailla. Oletko ehtinyt käydä kuuntelemassa näitä puheita? Joo, eilen oli semmoinen aamupäivä, että ehti rauhassa ottaa tuolla muutaman hetken ja muutaman session käydä kuuntelemaan. Ihan hyvän olosia juttuja oli. Selvä. Kiitos tästä. Kiitoksia.